Ja Kalle Asikainen, Juvan urheiluautoilla BMW M3. Ja luokka 82, Eetu Kortelainen, Keski-Karjalan urheiluautoilla Honda Civic Type R. Luokka 9. Kaksivetoisten yleiskilpailu voittaja Jesse Turunen Keski-Karjalan urheiluautoilla Honda Civic. Ja kaksivetoisten yleiskilpailu kakkonen Kalle Asikainen Juvan urheiluautoilla BMW M3. Ja kaksivetoisten kolmonen ja paras leppävirtalainen Antti Pelkonen BMW 330 IN. Ja sitten puretaan palkintopöytää luokittain, luokasta yksi aloittain.